Hyvää iltaa vielä kerran. Tänään on tiistai 10. syyskuuta ja niin kuin on tapana, puhutaan firmasta World Global Network. Mutta miksi puhutaan? Siihen on aika hyvä syy ja syy on tietysti talousasioissa kiinni ja nehän koskevat melkein kaikkia meitä, koska useimmilla meillä ei ole asiat ihan niin kuin ehkä vielä halutaan ja tähän on varmasti hyvä ratkaisu olemassa. Tosiaankin on maita, missä työttömyys on nyt erittäin korkealla. Esimerkiksi Euroopassa Espanja yksi sellainen. Varmasti on paljon muita maita ja ehkä useiten meidän omat kokemuksetkin on sellaiset, että ei aina ihan kaikki mene niin kuin haluaisi. Mutta toisaalta jos katsoo, niin on paljon semmoisia toiminta-aloja, missä kehitys on aika huimaa. Firmat kasvaa, liikevaihto nousee, joku tekee hyviä tuloksia ja sitten toisilla ei riitä töitä, ei riitä rahaa ja tilanne tuntuu monille aivan ylitse pääsemätön. Mutta niin kuin sanotin, ei hätää. Tässä on hyvä työkalu olemassa, eli juuri tätä sama asia silmällä pitäen on yksi herra Fabio Caldi, Worldin toimitusjohtaja, jo 5-6 vuotta sitten laittanut alulle suunnitelman, että tänä päivänä erityisen nopeassa kehitysvauhdissa oleva ala, mikä pitää sisällään juuri mobiililaitteita, ilman mitä tänään kukaan ei tässä kuvittele elämää, niin miten tämä ja puhelinverkot yhdistetään ihan tavallisiin ihmisiin. Eli jokainen meistä käyttää puhelimia, sehän on itsestään selvä. Melkein suurin osa käyttää nyt jo älypuhelimia, koska sehän on periaatteessa tietokone, mikä sulla on 24 tuntia taskussa ja aina ulottuvilla, jos tarvii. Eli näin ollen ei etsiä mistä paitsi. Niin ne on laitteet, millä yleensä isot firmat on tähän asti tehnyt hyvää bisnestä ja tietysti tekee aina enemmän, mutta herra Caldilla oli visio jo vuosia sitten ennen kuin tämä kehityspuumi edes oli alkanut tai edes kukaan osasi kuvitella, että sellainen tulee, niin hänellä oli se visio jo olemassa, että sellainen on lähivuosina tulemassa ja hän rupesi kehittämään uutta verkostoa, missä yhdistetään GSM-verkko, internetin pinnalla toimiva VoIP-puhejärjestelmä, mobiililaitteet ja ihan viimeisenä trendinä myös aurinko ja sähkö, mutta idea oli kasata ja rakentaa iso verkosto, missä ihmiset hyödyntää teknologian kehityksestä tulevia etuja ja toisaalta sinne rakennettiin myös sellainen markkinointi, millä ihmiset pystyy tekemään ihan oikeasti bisnestä niillä tuotteilla ja palveluilla, mistä juuri puhuttiin. Ja tämä konsepti on rakennettu niin valmiiksi, että jokainen pystyy sitä käyttämään, siinä osallistumaan ja lyhyesti sanottuna aina, jos joku soittaa tai vastaa puhelimeen tai kytkee sähkön päälle tai lähettää tekstiviestin, niin aina siitä meikäläinen pystyy tienaamaan rahaa. Ja sehän on se, mikä auttaa useita meitä, koska tämä on sellainen järjestelmä, millä pystyy jokainen aloittamaan oman sanotaan firman ja luomaan oman verkoston. Voisi vaikka sanoa, että jokainen voi rakentaa oman kännykkäverkon, missä on tarjolla laitteita, missä on myynnissä laitteita, puhelinpalveluita ja muita palveluja. Ja oikeasti sen bisneksen tekeminen
on sitten vaan siitä kiinni, että katsooko ja lukeeko pienestä oppikirjasta, miten asia tehdään ja tekeekö näin vai ei. Ja ennen kaikkea kertoo kavereille, mistä on kysymys, että samat puhelimet ja niihin liittyvät tuotteet ja palvelut voi olla meidän jokaisen hyödyksi. Ja siitä nyt puhutaankin vähän tarkemmin, mikä se sellainen systeemi on, miten se toimii ja miten jokainen voi muuttaa oma elämänsä alkaen tänään, jos hyödyntää Worldin tekemiä tarjouksia ja käyttää hyväksi sitä järjestelmää, mikä on meillä kaikille rakennettu. Eli World Global Network on firma, mikä on perustettu 2 vuotta sitten. Se on kohta menossa pörssiin oikeasti tämän kuun aikana, todennäköisesti eli syyskuuna 2013. Kaikissa virallisissa paperissa esitteissä se on jo merkitty kun pörssifirma, eli tässäkin lukee World Global Network PLC, eli se on vaan ihan pienestä kiinni, kun asia on virallisesti sinetöity, mikä on tietysti hyvä merkki ja turvallinen ratkaisu ja kumppani meidän bisnekselle seuraavina vuosina ja vuosikymmeninä. Mutta siinä vajassa 2 vuodessa firmasta on kehittynyt jo aika iso konserni ja oikeasti sitä aktiivista kehitystä on firmalla ollut noin 14 kuukautta, eli 2012 kesän alku aloitettiin verkoston rakentaminen ja aktiivisten kumppaneiden, partnereiden kirjaaminen sivuille. Ja tänään on firmalla jo eri maissa konttoreita avattu. Ja aloitetaanpa alusta, eli Singapore on Aasian pääkonttori ja myös Singaporessa on firman pankit, koska siellä on etulliset ja hyvät olosuhteet juuri pankkitoimintaa varten. Tietysti myös Aasian markkinat on erittäin tärkeä markkinat, jos katsoo mobiilibisnestä ja mobiililaitteita ylipäänsä. USAssa, New Yorkissa avattiin firman ensimmäinen toimisto ja siellä on monet sopimukset allekirjoitettu ja 2014 ihan alussa avataan Amerikan markkinat niin kuin virallisesti ja tietysti Amerikan markkinat on erittäin iso ja tärkeä askel minkä tahansa firmalle, niin myös tälle firmalle. Lontoossa, Englannissa on firman puhelinpalvelun pääkonttori, eli yksi tärkeimpiä osatekijöitä tässä firmassa, ensimmäisiä palveluita, mikä firma tarjosi maailmalle. Ja Euroopassa, Italiassa asuu firman johtaja, herra Fabio Caldi. Euroopassa on myös firman, siellä johdetaan firman toimintaa, siellä on asiakaspalvelu, siellä suunnitellaan uusia tuotteita ja tällä hetkellä pääosa toimintaa tapahtuu juuri Italiassa. Kiinassa Shenzhen kaupungissa rakennetaan firman mobiililaitteita, eli tällä hetkellä on taulutietokoneet ja erittäin korkean luokan älypuhelimet, Android-puhelimet. Ne, niin kuin sanottiin, valmistetaan Kiinassa ja ne on firman oma brändiä ja on huomattavasti edullisempia kuin vastaavat mallit myynnissä kaupoissa meillä. Venäjä, Moskova on ensimmäinen maa, missä avattiin iso edustus juuri asiakkaita ja firman partnereita varten. Vastaavia avataan tietysti jatkossa myös muissa maissa, mutta kun toiminta lähti alkuun entisistä Neuvostoliiton maista, niin siellä päin on huomattava osa ihmisiä ja sitä varten myös tukipalvelut on erittäin tärkeä saada äidinkielellä. Firman pääkonsepti on suora markkinointi, eli
jokainen halukas pystyy rekisteröimään partneriksi, ostamaan erittäin edullisesti lisenssin, joka jatkuu tai on kestävä koko sun elinikänsä. Ja sä voit myydä firman tarjoamia palveluita ja tuotteita, suositella niitä, käyttää tietysti itse ja sen mukaan kuinka moni ihminen tulee mukaan, käyttää palveluita, ostaa tuotteita tai tulee myös sun organisaatioon ostamalla lisenssin ja jatkamalla sama bisnestä kuin teet sinä, niin siitä kehittyy sulle tulot sekä omasta työstä että koko sun tiimin työstä. Eli näin ollen tämä on erittäin kovaa tiimityötä, siinä mielessä kovaa, että erittäin tuottavaa tiimityötä ja siitä syystä tämä koko järjestelmä on juuri niin voimakas ja antaa mahdollisuudet isolle tulolle, koska tiimillä pystyy aina tienaamaan enemmän kuin yksin. Hyvä esimerkki on esimerkiksi bensiinimyymälät tai isot kauppaketjut ympäri maailmaa. Sehän on ihan selvää, että jos sulla on yksi bensa-asema tai yksi kauppa, niin siitä ei voi isoa liikevaihtoa kehittyä, mutta jos sulla on 100 bensa-asemaa tai kymmeniä isoja kauppahalleja, niin siitä kehittyvä liikevaihto on kymmeniä kertoja isompi ja tietysti näin ollen myös tulo koko tästä toiminnasta on paljon merkittävämpää. Eli ihan samanlaista maailmanlaajuista mahdollisuutta tarjotaan nyt juuri Worldin konseptilla, missä jokainen sekä yksityishenkilö että firma pystyy olemaan mukana ja tekemään suuria asioita. Lyhyessä ajassa on firma saanut jo paljon tunnustusta ja TSA:n jäsenyyshakemus on jo melkein lopussa, eli TSA:n Direct Selling Association, mihin nyt kuuluu vain noin 200 suoramyyntifirmaa ja melkein 10 000, mitä on maailmalla olemassa. Näin ollen tämän syksyn aikana Worldin jäsenyys siellä varmistetaan ja näin ollen jokainen sekä meidän tuleva asiakas tai nyt jo mukana oleva kumppani voi olla varmaa, että säännöt on ja moraaliset säännöt ja niitä etiikka on korkealle arvostettu ja siitä voi olla varma. Singaporen Business Federation on myös paikka, missä ollaan mukana ja se takaa Aasiassa tärkeän osan firman tulevaa hyvää bisnestä. Firman johtajasta sen verran, että syntynyt hän on 1972 ja hän on italialainen ja ennen tätä toimintaa hän on ollut mukana tietokonehommissa ja kehittänyt eri tietokoneohjelmia ja myös ollut mukana mobiiliviestinnässä ja kehittänyt eri teknisiä ratkaisuja, mikä on ollut aikansa hetellä jo siinä vaiheessa, kun niitä tehtiin. Ja viime vuonna hänet valittiin top 5 suoramyyntifirmojen johtajien listaan, eli hän on yksi arvostettuimpia johtajia omalla alallaan, vaikka firma on toiminutkin vasta aktiivisesti noin runsat 1 vuotta. Tosiaankin firma on kehittynyt siinä ajassa erittäin kovasti. Firmalla on noin melkein 500 000 kumppania siinä runsassa vuodessa ja iso asiakkaiden rekisteröityminen alkaa vielä ennen tämän vuoden loppua. Ja missio on firman johtajalla selvää, niin kuin puhuttiin, niin nostaa ihmisten elämänlaatua, antaa mahdollisuutta olla oma itsensä herra ja myös päättää omasta elämästä sekä työalalla että sitten vapaa-ajalla. Ja kun sulla on sellainen toimintamalli, mikä mahdollistaa yhteistyön
isojen ryhmien, satojen tuhansien ja 10 000 ihmisten kanssa, niin tämä mahdollistaa juuri sen päämäärän täyttämisen. Mikä on ne toimialat, missä toimitaan? Tässä on 5 pääalaa, eli suoramyynti on se kanava, miten toimitaan. Mobiiliteknologia, eli laitteet, mitä firma myy ja me pystytään myymään edullisesti. Mobiilimainontaa, mikä on maailmassa yksi nopeimpiin kasvavia toimialoja ja missä firmalla on patenttihakemus sisällä. Sitten on video ja VoIP, puheratkaisut, missä firma on yhdistänyt melkein koko maailmaan ja meidän aktiiviset kumppanit pystyy soittamaan joko ilmaiseksi tai erittäin edullisesti ympäri maailmaa. Se on mullistuksellista teknologiaa, mitä ei tarjoa kukaan muu maailmassa. Ja viimeisinä on uusiutuva energia, eli sähkön tuotanto aurinkosta. Ja siinä tarjotaan jälleen jotain sellaista, mitä kukaan muu ei ole koskaan vielä tarjonnut yksityishenkilöille. Mikä on tärkeää ymmärtää on se, että täällä ei ole painopiste tuotteiden eikä tavaroiden myynnissä, vaikka niitäkin pystyy jonkun verran myymään, vaan juuri suositellaan käyttämään niitä tuotteita, palveluita, mitä käytetään muutenkin joka päivä, mutta ne otetaan vaan muualta firman omat kehittämät tuotepaketit ja laitteet ja käyttämällä niitä tuotteita niin kuin ennen ollaan tehty, pystymme sillä tekemään bisnestä tai säästämään rahaa riippuen kummalla puolella bisnessä olet tässä mukana. Ja näin ollen tämä on jokaiselle ymmärrettävää ja jokainen pystyy sen tekemään ilman mitään isompia ongelmia. Suoramyynti on erittäin mahtavaa bisnestä siinä mielessä, että se antaa tuloksia. Se kasvaa vieläkin nopeasti ja Amerikassa erityisesti se on aika arvostettu. Bill Clinton, entinen Amerikan presidentti, on yksi sen alan edestä puhuja. Ja tässä pari numeroa, mikä ehkä panee miettimään, että joka viikko 150 000 uutta ihmistä liittyy suoramyyntiin bisnekseen. Noin 90 miljoonaa ihmistä ympäri maailmaa on siinä mukana. Ja liikevaihto, vuosittainen liikevaihto on noin 177 miljardia dollaria. Eli tämä on tosiaankin isoa bisnestä. Ja kysymys on vaan siinä, että jos nyt käytetään oikeata markkinointia, oikeita tuotteita, palveluita, mistä on ihmisellä apua ja on hyvä järjestelmä, sekä tietysti firma, joka osaa kehittää ja rakentaa tätä, niin nämä tulokset syntyy ja siitä tämä firma on juuri hyvä esimerkki. Eli näin ollen juuri Worldin kehittämän verkoston ja markkinointiohjelman avulla jokaisella on nyt mahdollisuus päästä mukaan sellaisen toimintaan, mihin tähän asti ei kellään meistä ollut mitään mahdollisuutta. Ja tämä on juuri mobiiliverkot, kansainväliset puhelinsoitot, mobiililaitteiden myynti ja viimeisenä toimialana myös energian myynti. Ja juuri se energiamyynti on tietysti yksi erittäin iso potentiaalinen tulonlähde, koska energian hinta nousee, maailman öljyvarat loppuvat ja joka päivä pitää miettiä aina enemmän, miten pystyy säästämään ja miten pystyy tekemään sähköä niin, että se ei rasita luontoa ja luonto ja resurssit jatkuisi vielä meille, meidän lapsille ja lapsenlapsille. Ja siitä syystä juuri vihreän energian valmistaminen, tuottaminen ja myynti on yksi tärkeimpiä
bisneksiä, missä on erittäin isot ja kasvavat liikevaihdot, mutta tähän asti meikäläisillä ei ollut mitään mahdollisuutta olla siinä mukana. World on tuonut sähkön tuotannon massoille ja siitä puhutaan kohta tarkemmin lisää, miten se toimii, ja sillä on mahtavat markkinat edessä. Esimerkiksi Saksa on Euroopassa yksi johtavia maita, missä aurinkopaneeleja ostetaan ja asennetaan talojen katolle. Ja viimeisen parin vuoden aikana on liikevaihto enemmän kuin kaksinkertaistunut, koska ihmiset ymmärtää, että sähköön ja juuri aurinkoon sijoittaminen on kannattava, se on varmaa, koska aurinko ei koskaan pysty noin vaan kytkemään pois päältä. Se palaa tänään, huomenna ja myös 1000 vuoden päästä ja siitä eteenpäin. Ja se on ilmasta sähköä sen jälkeen, kun ensimmäiset asennukset on tehty. Tietysti koko ajan sijoitusvaatimukset aina vähenee samojen sähkömäärien tuottamiseksi. Eli näin ollen tämä on erittäin nopeasti kasvava toimiala, missä World pystyy tarjoamaan montaa kertaa edullisemmat ratkaisut kuin toiset firmat ja yritykset sitä tänään pystyy. Jos nyt puhutaan firman muista tuotteista, niin ihan huippulaatun tuotteita on Videocom Suite-paketti, mikä sisältää videoseminaarit eli video web meeting, missä olette nyt mukana. On videokonferenssi, se on niin kuin neuvottelutila, missä 32 ihmistä pystyy olemaan mukana, jokainen omalla kuvalla puhumaan, keskustelemaan keskenään. Eli te voitte järjestää ison konferenssin monien firmojen tai henkilöiden osanotolla. Sitten on videopostikortit, erittäin monikäyttöiset. Tietysti, niin kuin oli puhetta, VoIP-puhelut sekä video-VoIP-puhelut ja kaikki ne tuotteet ja palvelut on tietysti käytössä myös mobiililaitteissa, koska mobiililaitteet on jo tänä päivän teknologia, ilman mitä emme pysty tai edes kuvittele olevansa. Tietysti tulevaisuudessa nekin kehittyy vielä rajumpaa vauhtia eteenpäin, eli juuri VoIP-ratkaisut, mikä käyttää internettiä, niin antaa mahdollisuuden soittaa kansainvälisesti erittäin edullisesti tai jopa ihan ilmaiseksi. Ja siinä on World varmasti numero 1 koko maailmassa. Ja Super Free World on hinnoittelupaketti, mikä tekee sitten mahdolliseksi juuri sen halvan tai ilmaisen soittamisen valtiosta toiseen tai vaikka ympäri maailmaa. Se koskee sekä kännyköitä että pöytäpuhelimia, niin se on tosiaankin iso verkosto, mitä firman omien ohjelmien tai appien kautta pystyy erittäin edullisesti käyttämään. Laitteena tarjotaan myyntiin taulutietokonetta TimePad. Se on ollut myynnissä jo vähän yli puoli vuotta. Erittäin hyvät tekniset tiedot, hinta edullisempi kuin kaupassa ja juuri näinä päivinä tulee myyntiin World Phone 3, mikä on 4-tuumainen älypuhelin, missä on 2 asiaa, mitä ei ole kellään muualla koko maailmassa. Ensimmäinen on siihen jo tehtaasta asennettu AdCash-ohjelmapaketti, mikä antaa sulle raha aina, kun vastaa puhelimeen tai luet tekstiviestiä. Ja toinen on hyvä tekninen mahdollisuus käyttää samanaikaisesti 2 SIM-korttia, eli voit käyttää samanaikaisesti 2 puhelinnumeroa. Tietysti sen lisäksi vielä meidän SoftSIM VoIP-sovellusta, millä pystyy soittamaan ilmaiseksi. Ja tämä kaikki on pakattu ihan teknisesti huippulaatua olevaan puhelimeen, millä ei ole vielä vastaavaa olemassa maailmalla toisilta valmistajilta.
Puhelin maksaa noin puolet siitä, mikä on tämän hetken muut huippumallit, mikä on myynnissä, mutta muistutamme, että se on ainoa puhelin, mikä tuottaa sulle aina rahaa, kun joku soittaa sulle tai lähettää tekstiviesti. Ja siinä voi käyttää 2 numeroa samanaikaisesti. Tämä AdCash on patenttia vailla oleva sovellus, tekninen ratkaisu. Se on ilmainen app, minkä pystyy lataamaan ja asentamaan myös muihin Android-puhelimiin. Ja se toimii näin, että jos joku soittaa sun puhelimeen, niin ennen puhelun alkua näytetään yhtä laatukasta mainoskuvaa. Ja jos olette kuvan katsonut, niin vaan klikkaatte sinne ja otatte vastaan puhelun. Ja aina kun olette sen mainoksen nähnyt, niin mainonnan antaja maksaa teille jopa 5 senttiä. Eli tämä on mobiilinen mainonnan jakelujärjestelmä, koska älypuhelimia on käytössä jo satoja miljoonia, niin nyt on ensimmäistä kertaa maailmassa mainonnan antajilla mahdollisuus lähettää mainonnat suoraan katsojien käsiin silmiin, koska siinä aikana kun puhelin soi tai tulee tekstiviesti, niin jokainen varmasti katsoo puhelinta ja tämä mainos on mennyt perille. Ja siitä syystä, että ihminen on päättänyt asentaa puhelimen semmoisen ilmaisen mainosohjelman ja on valmis katsomaan mainoksia, firma korvaa jokaista katsottua mainosta kohti jopa 5 senttiä. Näin ollen sillä puhelimella pystyy tienaamaan $60–80 kuukaudessa ainoastaan siinä, että katsoo mainoksia siinä aikana, kun puhelu tulee sisään. Eli periaatteessa ette tee mitään muuta kuin olitte tehnyt ennen, mutta koska yksi mainoskuva tulee lisäksi, niin siitä maksetaan teille rahaa. Voitte vain kuvitella, kuinka iso tulee olemaan sen tuotteen kysyntää ja käyttö lähiaikoina, koska on varmasti monia maita, missä $60–80 lisäansioita ei ole yhtään pahaksi, mutta ei se myös ketään meistä täälläkin jätä kylmäksi, koska periaatteessa sillä maksaa joka kuukautisen puhelinlaskut ja siitä jää vielä rahaa kahvia ja suklaatakin varten. Eli tämä on todella innovatiivinen ja patenttia vaille oleva ratkaisu, minkä tärkeä osa on se, että tämä tulee juuri mainostamaan worldia ympäri maailmaa, ja tämä kiinnittää huomiota kaikkiin muihin tuotteisiin ja palveluihin, mitä firmalla on tarjolla. AdCashista voitte rakentaa vielä oman käyttäjäverkoston, eli jos suosittelee kaverille ilmaista AdCash-sovellusta puhelimeen, niin myös kaveri pystyy tienaamaan rahaa, mutta firma maksaa sulle siitä, kuinka moni kaveri on asentanut sen ilmaisen ohjelman puhelimeen tai taltutietokoneeseen ja käyttää sitä siellä. Mitä enemmän sulla on niitä käyttäjiä omassa verkostossa, sitä enemmän saat rahaa, eli jopa $1 per asennettu ilmainen ohjelma maksaa firma sulle kuukaudessa. Eli esimerkiksi jos sulla on 100 käyttäjää, joka on latannut sen ilmaisen ohjelman ja säästää tai oikeasti tienaa rahaa sillä mainosohjelmalla, niin sä voit saada jopa $100 kuussa vaan siitä, että ihmiset käyttää tätä. Tämä on erittäin nerokas ja ratkaisu, millä ei ole mitään kilpailua vielä tähän aikaan tänä päivänä tullut, eikä lähiaikoina varmasti tule, koska patentti on juuri haettu sitä varten, että se suojaa tätä liikeideaa. Ja tietysti tämä on erittäin monimutkainen ja iso järjestelmä, mitä on jo kehitetty ja testattu kauan. Eli näin ollen sen kopioiminen, vaikka jossain muussa muodossa, ei varmasti tule olemaan helppoa. Ja niin, jos joku vielä ei käytä AdCash-ohjelmaa, niin ottakaa ihmeessä käyttöön ja suositelkaa myös kavereille. Toinen innovatiivinen ratkaisu, millä myös ei ole maailmassa vielä vastinetta, on Power Clouds.
Tämä on projekti, missä yhdistetään kaikki maailmassa mukana olevat ihmiset, joka haluaa osallistua luonnon suojeluun ja haluaa ansaita siitä rahaa, että aurinko paistaa. Eli tämä on projekti, missä firma rakentaa ympäri maailmaa eri paikkoihin pieniä aurinkon energialaitteita, eli laitteita, missä on asennettu aurinkokennot, mistä tuotetaan sähköä ja myytään siellä paikallisen sähköverkkoon ja saatan sieltä rahaa. Järjestelmä toimii näin, että jokainen ihminen, joka haluaa olla siinä mukana, voi ostaa firmalta yhden aurinkokennon tai enemmän. Hän maksaa siitä tietyn summan, se on $1,200 tarkemmin ottaen, ja firma ostaa sen paneelin, asentaa, kytkee verkkoon, ottaa siihen vakuutuksen 80 vuodeksi ja maksaa sen paneelin ostajalle seuraavat 20 vuotta rahaa siitä, että aurinkopaneeli on jossain päin maailmaa, missä aurinko paistaa enemmän, tuottamassa sähköä kyseisen maan sähköverkkoon. Eli kerrotaan vielä kerran, jokainen voi ostaa aurinkokennon itselleen, mutta sitä ei tarvitse asentaa oman talon katolle, sitä ei tarvitse huoltaa, sitä ei tarvitse murehtia. Se on vakuutettu 80 vuodeksi ja siitä maksetaan sulle tuottoa vähintään 20% sen paneelin hinnasta joka vuosi kuukausittain seuraavan 20 vuoden ajan. Mitään vastaavaa ei ole koskaan maailmassa tehty ja sellaisen projektin ansiosta jokainen, joka haluaa nyt tulla mukaan aurinkosta sähkön tuottamiseen, sillä on tämä mahdollisuus olemassa. Hinta on $1,200 yksi paneeli ja kukin voi ostaa niin monta paneelia kuin haluaa ja tuotto maksetaan kerran kuussa sun omalle tilille, omalle luottokortille, mistä voit nostaa sen joko käteisenä tai käyttää kaupassa. Ja näin ollen tästä PowerCloud-järjestelmästä tulee maailman isoin sähköntuotantolaitos, koska niitä aurinkopaneeleja toivottavasti ostetaan kymmeniä, satoja tuhansia, jopa miljoonia lähivuosien aikana, mutta ne on yhdistetty yhteen suureen verkkoon, mistä sä näet joka hetki, kuinka paljon se on tuottanut sähköä, kuinka paljon se on säästänyt luontoa ja tietysti ennen kaikkea, kuinka paljon se on antanut sulle rahaa. Ja yksi sellainen helppo esimerkki on se, että otetaan keskimäärinen, semmoinen kolmiohuone, missä on 3 huonetta tavallisessa rivitalossa. Jos siinä ei olisi sähkölämmitystä, käytetään vähän ihan jokapäiväisiä sähkölaitteita, valoa, ihan semmoisia peruslaitteita, niin sellaisen asunnon sähkön tarpeen kattaa 2 aurinkopaneelista saatu tulo. Eli noin 2 paneelin sijoituksella sä pystyt hankkimaan itselle ilmaisen sähkön seuraavaksi 80 vuodeksi. Tämä on erittäin kova juttu, erittäin korkeatuottoinen ja varma sijoitus, koska aurinko paistaa aina. Ja kerrotaanpa vielä, että tämä projekti on vakuutettu 80 vuodeksi ja ensimmäiset asemat on jo kytketty käyttöön ja ne on vakuutettu sellaisessa tunnetussa vakuutusfirmassa Saksassa kuin Allianz. Ja jos sulla on verkostossa toisia ihmisiä, joka on ostanut aurinkopaneelin, niin jos olet suoraan suositellut aurinkopaneelin myyntiä, niin firma maksaa siitä hyvä myyntiprovisiota ja koko verkostosta, mikä on sun alla. Sä saat myös liikevaihton perusteella tuloja joka viikko ja vielä jokaisesta aurinkopaneelista sun verkosta sä saat $1 kuukaudessa seuraavan 20 vuoden ajan. Eli tämä ei ole vain passiivinen sijoitusmahdollisuus, mutta myös aktiivinen sijoitusmahdollisuus. Eli jos suosittelet kaverille, että asenna aurinkopaneeli tai pari, eli ostaa ja antaa asentaa, niin sä tienat siitä hyvät rahat ja näin ollen esimerkiksi jos joku, joka olisi laittanut talon katolle
muuten 10 aurinkopaneelia, ostaa sen nyt sun suosituksen mukaisesti ja antaa firman asentaa sen johonkin lämpimään maahan ja saata vaan siitä tuloa, vakuutettua tuloa, niin saa tienat siitä myynnistä muhkeita summia, joka on jo monia tuhansia dollareita ainoastaan yhden myynnin perusteella. Tosiaankin kova juttu, ja firman omat laskelmat veikkaa, että lähivuoden parin aikana tämä aurinkopaneelin osasto tulee tekemään isommat liikevaihtot koko tämän firman bisneksestä. Eli tässä on aika simppeli juttu, helppo strategia ja ymmärrettävä järjestelmä, miten tämä toimii. Ja iso etu tulee juuri ihmisille, jotka ottaa toisia mukaan tähän järjestelmään. Eli sä et tee tätä yksin. Tämä on tiimityötä, koska me rakennetaan tässä verkostoa. Me rakennetaan tässä sekä mobiiliverkostoa että sähköverkostoa että tuotteiden ja palveluiden myyntiverkostoa. Ja niin kuin ennen oli puhetta, niin mitä enemmän ihmisiä sulla on sun toiminnassa mukana, mitä isompi on sun verkosto, sitä isommat ovat sun tulot. Ja tämä on binaariverkosto. Se tarkoittaa, että jos lähden mukaan ja otan myös toisia kavereita tähän liiketoiminnaan, niin ne kaverit pitää laittaa sekä yhteen että toiseen tiimiin, eli vasempaan ja oikeaan tiimiin, ja sun oma verkosto alkaa kehittyä kahteen suuntaan, vasen ja oikea. Ja sun tarkoitus on hoitaa tasapainoa, opettaa heitä, auttaa ja katsoa, että kehitys jatkuu suurin piirtein tasapainossa molemman tiimin välein. Ja näin ollen sä saat siitä maksimaalisen hyötyn, jos tiimi kehittyy tasapainoisesti ja sä autat heitä siinä työssä. Eli tässä on hyvä esimerkki. Sun paikka on otettu ennen. Sä otat yhden kaverin mukaan ja toisen kaverin mukaan ja sitten autat heitä tekemään sama, koska tulot tulee koko sun organisaation syvyydeltä. Eli liikevaihto tapahtuu jopa missä tahansa sun organisaation osassa tai kuinka kaukana, niin se liikevaihto tulee aina sinuun asti samana. Sen arvo on sama, se ei siitä pienene, jos tuo liikevaihto tapahtuu sun organisaation sanotaan alapuolella. Tietysti suora myynti, mitä teet itse, antaa aina enemmän palkkioita, mutta koko organisaation yhteisliikevaihto on se, jonka pohjalta maksetaan sulle joka viikko tulot. Tosiaankin tässä on viikkojaksot, sun viikon liikevaihto lasketaan yhteen ja seuraavan viikon aikana se maksetaan sun tilille. Maksimitulot, mitä voit tienaa yhdestä paikasta, omasta paikasta, on 150 000 dollaria viikossa. Miksi sellainen numero? Se on siitä syystä, että jos ihmisellä on vähän isommat päämäärät ja tavoitteet, niin ne voi varmasti täällä toteuttaa. Ei ole mahdollisuuksista eikä muista rajoituksista se asia kiinni. Ja kun tämä on binaarimarkkinointi ilman mitään rajoituksia eikä leikkauksia ynnä muita rajoituksia, niin sun tulot riippuu siitä, kuinka monta ihmistä on mukana ja kuinka paljon ne tekee liikevaihtoa. Mutta jos ottaa vaan yhden kaikesta helpomman esimerkin, että ihmiset lähtee mukaan ostamalla sen lisenssin, eli toimiluvan, joka maksaa 600 dollaria, niin ainoastaan siitä toimiluvan ostosta kehittyvä liikevaihto on sen verran merkittävä, että jos sä otat 2 ja kumpikaan niistä ottaa vain 2 ja siitä seuraavat ottaa 2 ja et tekisi mitään muuta, niin 12 kuukauden päästä sun tulot olisi jo yli 200 000 dollaria kuukaudessa. Se on puhdasta matematiikkaa, mutta se näyttää, miten paljon ja miten hyvin tämä järjestelmä voi maksaa. Ja siitä syystä painotetaan vielä, että verkoston
syvyys ja koko on merkitsevä, koska mitä isompi on verkosto, niin sitä pienemmistä eri liikevaihdosta kertyy kuitenkin yhteensä iso summa. Olipa se sitten puhelimien myynti, taulutietokoneen myynti, puhepakettien osto, uusien lisenssien osto, mitä tahansa, tietysti aurinkopaneelien osto, tai vaikka se, että joku soittaa sulle tai kaverille sun alalinnassa, tai kenellä tahansa sun organisaatiossa, niin kaikki se on sun myyntiverkko, se on sun tiimi, ja siitä sä saat tulot sen mukaan, kuinka iso on liikevaihto. Tässä pystyy myös kiipeämään ylös portaita kohti korkeampaa titteliä tässä firmassa, ja siinä ei paljon muuta eroa ole kuin se, että tietyt bonukset ja semmoiset lisärahat on vähän isommat, kun olet saavuttanut isomman statuksen tässä firmassa. Myös monta autofirmaa on mukana tässä meidän firman palkkiojärjestelmässä. Esimerkiksi BMWn auton liisausta tai ostoa varten voi hankkia jopa 2-3 kuukauden työllä $1,000 kuukausitulot vuosiksi pysyvää tuloa, jos saavuttaa siinä edellisessä portaikossa tietyn tason ja säilyttää sitä 2-3 viikkoa. Eli mikä on tässä järjestelmässä juuri mahtavaa ja voimakasta on se, että kun on käytössä ne tuotteet ja palvelut, mitä on, esimerkiksi juuri aurinko ja aurinkopaneelit sekä mobiilimainontaa, niin niillä tuotteilla ja palveluilla pystytään rakentamaan passiivinen tulo jokaiselle nopeasti ja vuosiksi ja vuosikymmeniksi. Aurinkokennon laskettu toimiika on 20 vuotta ja 80 vuodeksi on taattu tulot, eli ainoastaan jo sillä perusteella tämä projekti kestää vähintään 20 vuotta. Mutta juuri ne tuotteet ja palvelut, mitä ihmiset käyttää joka päivä aamusta iltaan ja aina enemmän ja enemmän, niin sellaisten palveluiden tuominen tähän verkostoon antaa juuri sen pysyvän tulon vaihtoehton, mitä muut firmat ei pysty antamaan. Jos et myy tuotteita tai palveluita muissa firmoissa, niin et saa palkkaa. Mutta tässä saat palkkaa silti, koska aurinko paistaa tai ihmiset soittaa, vaikka sä et soittaisikaan. Puhelimella tietysti. Niin vaikkapa nämä pari esimerkkiä kertoo jo merkittävän eron tämän järjestelmän ja muun järjestelmän välillä, koska juuri ne tuotteet ja palvelut antaa sen mahdollisuuden, että tästä pystyy helposti rakentamaan passiivisen tulon, ja sehän on se tärkein, mikä jättää meillä tulevaisuudessa ja jopa ihan lähitulevaisuudessa paljon enemmän aikaa ja rahaa oman ja perheen käyttöön. Ja AdTask-bonus, eli tämä mobiilimainonna, on juuri yksi hyvä esimerkki. Otetaanpa semmoinen helppo esimerkki, että jos sulla on verkosto, 1000 ihmisen verkosto, mikä on semmoinen keskimääräinen verkosto tänä päivän suoramyynnissä, niin jos siinä on, sanotaan 300 ilmaista AdCash-ohjelmaa sun vasemmassa tiimissä ja 400 AdCash-ohjelmaa oikeassa tiimissä, ja nehän on ilmaisia ohjelmia, jotka tuottaa rahaa vielä sen käyttäjälle, niin tämän esimerkin mukaan, jos on ohjelman asentanut sun partneri, sun tiimin jäsen, niin sä saat siitä $300 bonusta joka viikko, ei kuukausi, joka viikko. Eli kerrotaanpa vielä, ohjelma on ilmainen, kukaan ei ole maksanut yhtään penniä. Ihmiset tienaa siitä rahaa joka päivä, joka viikko, joka kuukausi, kun se ohjelma on puhelimessa ja sulle soitetaan, ja silti firma maksaa sulle vielä $300 viikossa siitä hyvästä, että sä olet ihmiselle antanut mahdollisuuden ansaita rahaa ilmaisella ohjelmalla. Mitään vastaava järjestelmä ei ole käytössä
missään maailmassa, ja World on sen keksinyt ja se on jo nyt toiminnassa. Tai seuraava, aurinkopaneeli. Missä muualla yksityinen henkilö ei pysty alle 1000 eurolla, eli $1200 ostamaan aurinkokennoa ja siitä tuleva sähköä myymään noin vaan pois verkkoon ja saamaan siitä rahaa. Sen lisäksi vielä, että työt tekee firma, projekti on vakuutettu ja jos otat ihmisiä mukaan, niin saa myös heidän ostamista paneeleista rahaa sekä suorasta myynnistä, että jälleen kerran sama juttu, jos sulla on 400 paneelia yhdessä tiimissä ja 500 paneelia toisessa tiimissä, niin sä saat $400 joka kuukausi siitä, että paneeli toimii ja kerää rahaa kyseisille jäsenille siinä verkostossa. Ne on sellaisia esimerkkejä, mikä on todella puhuvia esimerkkejä, ja ne on myös perustana passiivisen tulon hankkimiseksi tästä firmasta, ja sehän on tätä, mitä ihmiset on etsinyt, mutta mitä muut firmat ei pysty tarjoamaan, koska ei ole vastaavia tuotteita eikä palveluita käytössä. Ja näin ollen 10 eri bonusta plus nämä passiiviset tulot yhdessä antaa mahdollisuuden hankita merkittäviä tuloja heti ensi viikoista alkaen, ei jostain kuukausista tai vuosista puhutaan, vaan jopa viikoista alkaen voi tienata 3 tai jopa 4-paikkaisia numeroita joka viikko, tietysti sen mukaan kuinka paljon kukin panostaa tähän ja kuinka monta ihmistä ottaa mukaan. Siksi, että pystyy hankkimaan tuloja tai olemaan mukana tässä liiketoiminnassa, pitää ostaa lisenssi. Lisenssi on kertasijoitus ja se on voimassa koko sun koko seuraavan elinjän ajan ja lisenssipaketteja on 2. Halvin niistä on $99 maksava. Tämä antaa sulle paikan binaarisessa järjestelmässä ja mahdollistaa tulot melkein kaikista tulon lähteistä, mutta vain tietty osa niistä, eli sä et saa koko tuloa, vaan pienen prosentin, koska tämä on huomattavasti edullisempi paketti kuin täyslisenssi. Mutta se antaa silti sulle mahdollisuuden testata ilmaista puhelunpalvelua kuukauden ajan, käyttää meidän ammattimaista webmeetingiä, eli missä nyt olette mukana, ja saatte vielä promona kultaisia pisteitä, mikä on meidän sisäinen raha, mitä pystyy käyttämään tuotteiden ostamiseen. Ja ennen kaikkea te saatte mahdollisuuden astua tähän uuteen maailmaan olemalla mukana. Teidän käytössä on kaikki materiaalit ynnä muut asiat, mitä firma on kehittänyt tämän bisneksen tekemistä varten, mutta vaan tulot on rajoitettu, koska lisenssi on pienempi, mutta aina voi korottaa, eli maksaa sen eron, ja tämä täyspaketti on $639, myös lisenssi, joka kestää elämän loppuun. Sen paikan voi myydä tai jättää lapsille, lapsenlapsille sitten joskus. Eli se on ihan oma toimiva firma, jos näin voi sanoa. Ja tämä 639 lisenssi mahdollistaa kaikki tulot 100%, antaa 3 binääristä bisneskeskusta ja kaikki edut, mitä siihen sisältyy. Esimerkiksi $200 edestä sisäistä rahaa, eli golden pointsia, mitä pystytte käyttämään myöhemmän tuotteiden ja palveluiden ostamiseen, eli se on ihan oikea raha meidän omassa kaupassa. 10 lahjakorttia, millä pystytte kirjaamaan uusia jäseniä verkkoon. Yhden lahjakortin hinta on $39, eli lahjakortit yhteensä $400, eli ainoastaan tämä Golden Points ja lahjakortit yhteensä, niiden arvo on $590.
eli melkein saman verran, mitä olette maksanut koko lisenssistä. Mutta sen lisäksi saatte vielä $45 maksavan ilmaisia puheluja mahdollistavan puhepaketin ja myös saman verran maksavan videokonferenssitilan aktivoinnin koko kuukaudeksi. Ja näin ollen aika pieni sijoitus ottaa huomioon, kuinka monta ovea se avaa sun elämässä, niin tämä on hyvä tarjous, mikä sisältää hyvät tuotteet ja palvelut heti käyttövalmiina. Täysi startti, eli maksimi startti maksaa $1,639. Se sisältää sen master-lisenssin lisäksi myös kokonaisen aurinkopaneelin, jonka hinta on $1,200. Mutta 600 plus 1,200 maksaa, jos ne ostaa yhdessä vaan $1,639, eli saat sen $200 halvemmalla, kun ostaisit sen paneelin myöhemmin. Paneeli avaa sulle vielä viimeiset tulonlähteet, eli jos haluat omasta verkostosta saada tuloja myös aurinkopaneelien myynnistä koko sun verkostossa, niin sun pitää itsellä olla myös tämä paneeli, tai sun toinen vaihtoehto, sun pitää olla firman osakeomistaja. Valitettavasti osakepaketteja nyt ei ole myynnissä, eli ainoa vaihtoehto hankkia myös 100% tulot aurinkopaneelien myynnistä sun verkossa on hankkia itselleen vähintään yksi. Ja tietysti kaikki muut edut sen lisäksi, eli tähän tulee 400 kultaista pistettä, eli $400 rahaa, 10 lahjakorttia, jonka arvo oli $390, ja video subscription sekä Super Free World tietysti. Näin ollen tämä Power Master Pack on paras alku, joka avaa kaikki ovet, ja jos myyt Power Master Packin toiselle kaverille, niin sponsorina tienaat siitä heti noin $240 Fast Start bonusta, eli bonusta, myyntibonusta, jos noin voi sanoa, ja 600 pistettä, ja ne pisteet on edellytyksenä liikevaihdon laskemiseksi sun myyntiorganisaatiossa. 600 pisteen arvo, riippuen kumpaan jalkaan ja missä tasapainossa se tulee, on rahana $60–120. Eli nämä on vaihtoehtot, millä pystyy aloittamaan liiketoiminnan firmassa World, ja tietysti on aina mahdollisuus tulla mukaan vaan ilmaisena asiakkaana, ostaa jotain tuotteita tai palveluita etullisemmin, mutta puhutaan tässä kuitenkin ennen kaikkea siitä liiketoimintamahdollisuudesta, millä pystyy parantamaan omaa finanssitilannetta ja omaa elämänlaatua, ja siitä syystä joko Master tai Power Master on tämä paras valinta tällä hetkellä. Kokonainen järjestelmä, mikä on jo ihan hyvin valmiiksi kehitetty. Totta, sitä kehitetään vielä eteenpäin ja uusia palveluita ja tuotteita tulee vieläkin lisäksi, mutta tämä on jo riittävän hyvin kehittynyt kokonaisuus, että nyt on paras aika tulla juuri mukaan ja pystyt oikeasti aloittamaan oman elämän muuttamisen vaikka huomisesta alkaen, jos näin haluat. Ota yhteyttä ihmiseen, joka on sinut nyt tänne kutsunut tätä videota katsomaan, niin kysy häneltä enemmän. Jos et saa riittävästi tietoa, niin pyytä häneltä, että hän ottaisi yhteyttä oman sponsorin suosittelijaan, niin apua saa varmasti siitä, koska jos olet mukana tässä toiminnassa täydellä teholla, niin yksi mahdollisuus 2 kertaa vuodessa on päästä myös hyvällä reissulla lomailemaan firman kustannuksella kokonaiseksi viikoksi. Ne on erittäin
mielenkiintoisissa ja lämpimissä paikoissa, jos näin voi sanoa. Ja mahdollisuus on jokaiselle päästä niihin mukaan, jos tietyt vaatimukset on siihen täytetty. Seuraava iso tapahtuma on Brasiliassa lokakuun alussa, ja siihenkin löytyy vaatimukset, että mikä on edellytykset pääsen mukaan. Semmoiseen isoon tapahtumaan meneminen on erittäin tärkeää jo siinä mielessä, että sieltä saa paljon potkua ja lisätietoa ja ennen kaikkea varmuutta sekä itseeseen että firmaan. Ja näin ollen toivomme, että mahdollisimman moni on mukana seuraavassa isossa tilaisuudessa, mikä järjestetään jo ensimmäinen niistä Brasiliassa lokakuun alussa. Eli viimeinen kysymys. Haluatko olla mukana ja jatkaa siitä eteenpäin, ja kuukauden päästä voisit sanoa jo, että olen jo muuttanut jotain omassa elämässä, tai on se toinenkin vaihtoehto, että et tee mitään, jäät katsomaan ja tulee toiset kaverit sun tilalle ja voi näyttää ja kertoa sulle kuukauden päästä, missä ne on, niin ihan selvää, että vaihtoehto numero 1, olla itse mukana, näyttää ja tietää, on varmasti parempi, niin toivotetaan, että kaikki ymmärsi ja piti tästä esityksestä, niin erittäin monet ihmiset on jo muuttanut elämää, ja mikä kaikista tärkein, juuri puhutaan kuitenkin tuotteista ja palveluista, mitä käytämme kuitenkin joka päivää ilman, että saatan mitään hyötyä. World antaa sulle mahdollisuuden hyötyä niistä samoista tuotteista, ja näin ollen tämä on erittäin helppo ja looginen ratkaisu. Toivotan kaikille hyvää illan jatkoa ja tapaamisiin seuraavalla kerralla.